Mä lähdin kokeilemaan Flexifyta oikeastaan niinku semmoisen tuttavan suosituksella ja lisätäkseni sitä liikkuvuutta oikeastaan, kun nyt kun on vähän aikaa siitä, kun on pelannut, niin alkaa hiukan paikat kangistua tässä kaiken urheilun lomassa, kun ehkä semmoinen itsekuri siitä lihashuollosta on jäänyt vähän pienemmälle, niin sitä kautta lähdin kokeilemaan. Venytyshoidossa käynti on ollut tosi positiivinen kokemus, että parikin erilaista settiä on vähän semmoista ylävartalon puolta käyty enemmän läpi ja sitten alavartalon myöskin, että kokonaisuutena niin molemmat on ollut tosi toimivia ja siinä niin paljon ohjataan ja se on just sellainen, että tavallaan sä voit itse keskittyä siihen rentoutumiseen ja huomaat siinä koko aika hoidon aikana, että se liikkuvuus lisääntyy. Ja mun mielestä tosi ammattimaista toimintaa niin kuin ihan aasta öön. No hoidolla oikeastaan on ollut niin kuin vähän semmoinen lyhyempi ja pitkäkestoisempi vaikutus, että varsinkin tässä ylävartalon setissä kun käytiin läpi, niin tosi hyvin tuntuu, että niin kuin niska, hartia, selkäosasto aukesi niin kuin nopeasti, mutta kyllä se kesti sitten pitempäänkin ja siitä saa hiukan itsellekin pankkiin semmoisia lisäjuttuja, mitä voi tehdä niin kuin ihan päivittäin vähän ylläpitäen sitä juttua ja tosi semmoinen hyvä vaikutus siihen, että kyllähän se semmoinen liikkuvuus ja jumien poistaminen siihen ihan pelkästään hyvinvointiin vaikuttaa hirveän paljon. Tästä alavartalohoidosta niin voisin sanoa, että kun itselläkin on luistelutaustaa niin vahvasti, niin lonkat ja muut niin tuntuu vetävän niin kuin helposti kireeksi, vaikka ei enää pelaakaan, mutta just toi tommonen lonkkien liikkuvuuden lisääminen ja se auttaa sitten taas alaselkään, mikä monesti menee jumiin, vaikka ei oiskaan hirveästi mitään urheilutaustaa, että mun mielestä sen koko lantion alueen paketin liikkuvuus on sillain tärkeä niin kuin kokonaiselle kropan toiminnalle tosi paljon ja siihen mä oon ollut tosi tyytyväinen. Ensinnäkin semmoinen rentoutuminen, mikä siitä tulee, se oli tosi hienosti jaoteltu sillain, että ensin panostetaan siihen liikkuvuuteen ja kiertävyyteen ropassa ja sitten sen jälkeen kun ruvetaan sitä rentoutumispuolta ottaa, niin kyllähän niin kuin arjessa on tosi tärkeää ottaa itsellensä semmoisia pieniä hetkiä, että sä pystyt oikeasti ihan vaan huilaa ja sitä ehkä korostaa se, että joku siinä tosiaan tekee kaiken työn sen jälkeen sun puolesta ja sä voit ihan vaan keskittyä siihen latautumiseen ja siitä tuli kyllä tosi hyvä olla. No mä suosittelisin Flexify-hoitoa kyllä ihan kenelle vaan, että niin kun puhutaan vaikka urheilijasta tai sellaisesta, joka liikkuu vähän enemmän, niin sitä liikkuvuutta täytyy aina lisätä, mutta sitten kun tietää, että tosi suuri osa työstä on päätetyötä ja muuta, niin se semmoinen kokonaisvaltainen jumi, mikä tänne yläselkään ja hartioihinkin tulee, niin se on kyllä älyttömän tärkeä saada sieltä pois ja tälleen ohjattuna, niin se olisi ihan loistava homma tehdä. Suosittelen kyllä ihan kaikille.